Nikolai Slabatchinskin datsa sijaitsee osoitteessa Kurrotnaja Uulitsa 35, entisessä Ollinpäässä, itäisellä Terijoella. Nikolai Slabatchinski oli insinööri, rautatiehallinnon virkamies ja valtioneuvoston jäsen. Slabatchinski osti tontin Uudet tontit -nimiseltä alueelta vuonna 1906. Vuonna 1916 mökki myytiin kauppias Täs Gandelsmannille ja Venäjän vallankumouksen jälkeen omistajaksi on merkitty Luukkonen. Neuvostoliiton aikaan paikka toimi leningradilaisen lastentarhan kesäpaikkana. Nyt se on tyhjillään.